Kommentointi ei vastaa pelin ikärajaa. Ja oikein paljon tervetuloa tänne Haloon Combat Evolved-pelin pariin, osaan 4, jossa viime osassa olimme täällä ihme mikä hangaareista, missä ollaankaan, ja saatiin tämä valosilla tehty, ja tässä osassa käydään katsomassa, mitä sillan toisessa päässä on, ja myöskin mitä meillä olisi mission objective, search for the 3 additional groups of human survivors, protect the human survivors, and wait for an evac dropship. Okei, okay, mutta ei puhuta tästä mitään, että täällä pitäisi olla. Patsi, että ehkä toi search juttu on nyt tää, mitä me tehdään. Eikö tää nyt oo ketään? Ei sit. Ei sitten, hyvä. Kukaan ei vartioi tätä paikkaa. Joten mennään nyt. A lot more crew made it off the autumn than I had predicted. The captain really gave them hell. If we can find Captain Keys and the other survivors, we have a chance to coordinate an effective resistance. Okei, mä otan suunnittelemaan jotain resistanssiliikettä sitten, niin kuin vastarintaliikettä, tai mikä se nyt suomeksi onkaan. Koska me emme antaudu Covenantelle koskaan, ui kun tää driftailee pahasti tää Warthogi. Loading, hyvä, kiitos, hyvin nopeasti latasit. Nyt pääsi jonkin lumi, onks tää lunta? Ei sen mä katsois vaan kun vuoret oli valkoisia. Okei. Reunion tour. Jono. Toiks ei tästä mitään kutskene. Okei. Jatketaan matkaa kohti kukkulan huippua. Mitä tää kuulutaan ääniä? Joku se on vaan mun renkaat vain. Okei, se on vaan mun renkaat. Hyvä tietää. Hyvä, hyvä. Ja eeppinen musiikki jälleen soi, kun me yritetään olla osumatta puihin. Ja mikä valkoinen viiva siellä on kohti taivasta, kun ne on noita ihme hätäraketteja vai mitä onkaan. Vai lähettääks ne Covenantteja avaruuteen tai jotain, mitä ne tekee kään. Hyppö! Wow, siellä on vettäkin. Jee, pystytään täällä puolella kuitenkin. Mä en uskoa mennä veteen. Se voi olla myrkyistä. No mennään veteen sitten. Yes. Musiikkikin loppus, miksi? Siellä on pilviä, siellä on jotain. Mitä nää siniset on? What are the blue things? Let's see. Tääkin jatkuu kun tie tonne. Oteks jotain... Tote voi jotain niinku tie viittoa tai jotain? Okei. Okay. Voi tietää. Käydän katsoa mitä tuolla on. Tää on kyllä mä en tiedä yhtään. Tämä on niin laaja tämä paikka, niin minä en tiedä ollenkaan mihin mitä mennä. Tonnekin voisi niinku mennä tonne, sit vois mennä tonne, mut mennään tänne katsomaan mitä täällä on. Tää on tämmönen pimeä onkalo, niin se kiinnostaa aina tietää mitä täällä on. Okei, checkpointti ainakin tuli tehtyä, niin varmaan tänne sitten piti mennä. Okei, tää on Covenantteja. Charge! Oi, älä hyppää mun pitää pois. Ahaa, yes. Ammu kaikki. Pam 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 pam. Sut mä ainakin tapan. Ahaa, yes. Et kuollu vielä nyt, sä ainakin varmaan kuolit. Sä oot siellä yrität olla puun takan. What the? Shoot, Gunner, shoot. Yeah, shoot, good. They are running away. They're fleeing. Lähetään sit tappamaan niitä. Vähän huonosti parkkerattu, mä otan vähän taaksepäin tätä. Katsotaan vähän, tapetas nyt... Kade, sä voit tässä näin niinku ampulla ihmisiä, niin mä voin tota lähteä tälletti. Ammuksen niinku ihan omaa aloitteessa, jos mä kyydissä uskaaks ampua. Mä ainakin uskalla ampua teitä. Siinä on taas semmoinen piikkipistoli sillä. No tappaa tämä. Ui, se on tuolla plasmapistolilla vai mikä sä oot. Pam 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 pam. Jano, mikä se sulla on? Se on plasmapistoli kanssa. Okei, varmaan jatketaan matkaa tänne. Joo, käydään hakemassa meidän Warthogi. Se ampuu jotain täällä vielä, mutta... Who is that? Is there anybody here? Ei ole varmaan. On. Missä sä oot siellä ylhäällä vai? Okei. Okay. Joku aina ei liipasimesta kaustakaan. Olen tottunut siihen, että liipasimesta kaustas vaan, mutta kiertäis nyt tää ympäri ja katsotaan, että onks tää talo mitenkään niin kuin kiinnostava. Onks täällä jotain? Tää on niinku näyttää, että täällä vois olla jotain, mutta mä en niinku ollenkaan tiedä, mitä täällä olis. Siinä on ainakin mies. Shoot. Shoot. Kill. Kill everyone. No hyvä. Target down. Okei, marineita on tuolla
Hiding in the Hills Behind the Structure, eli täällä vaan. Käydäs katsomassa sitten, että pelastamassa niitä. Minä tulen pelastamaan, Master Chief yrittää osaa ajaa, minulla ei ole vielä ajokorttia, mutta minä tulen. No hyvä, tuuks kyytiin? Saat tulla siihen mun viereen istumaan. Jää! Saat ampumaan sit siinä. Okei, sit jatketaan matkaa, mennään tonne. Sinä et pääse minun kyytiin, niin minä olen Master Chief, minä en ole taksi. Vaan minä menen tuosta tänne, vai sitten mennään... Wow, wow. Vesiputous. Aha. Kyllä me pitää odottaa Evackia täällä vai? Okei. Mennään odottamaan sitten tänne Evackeitä. Jos Cortana kertoo tahtoa. Onks tänne nyt tulossa Evacki? Vai onks tälle senä niitä marineita? On tää marineita. Onks tää Evacki tulossa? Evac! Evac! Wait for an Evac dropship. No, odotetaan pikku aika. No niin, siellä, eiku tuossa Covenantteja. Hyvin, hyvä, pääset yli. Kai vup vup vup. Se on niinku dubstep Covenant, tuo vup vup vup. Vaaa. Onks sun mulle, kun sun tommonen piikkipyssy, en mä semmoista halu. We need more ammo. Pitäks mä nyt niinku hold positions täällä vai? Mä se ainakin veikataan. Mä niinku veikkaan, kun täällä on niinku mitä search for three additional groups. Eli niinku joo, meidän täytyy varmaan kolmessa eri paikassa käydä niinku pelastamassa näitä marineita. Ja sitten tota, ne pitää tappaa näitä sillä aikaa, että tulee ne dropshipi tänne. Se evac thing. Niin. Moi! Juttele minulle! Ai jos sitä pystyy lyömään. No mä kyllä osaan tähdätä. Aha, no on nää, jotka ampuu noita. Okei. Mä käyn vähän katsomassa, mikä tää paikka niinku siis on olevinaan. Täytyyks mun tyyliin tehdä täällä jotain? Vai täytyyks mä mennä tonne, sit sanoo niinku tuolla, et we must wait. Et niinku täytyyks mä mennä sinne odottamaan sitten niitä dropsit. Täällä on joku vihoinen ainakin näkyy kartassa. Aha. Okei. Kuka ei saa olla piilossa. Sit varmaan on niinku clear. Noni. We read you, Echo 419. We have survivors and need immediate dust off. Roger, Cortana. On my way. I've spotted additional lifeboats in your area. One near a rock slide. And another near the cliff edge. Hard to see from my altitude, but it looks like there are more survivors. Acknowledged. We're on our way. Okay, cool. Noni. Hienoa. Saatiin ensimmäinen gruppi pelastettua, eli siis tää täytyy siis ilmeisesti tehdä näin, että tämän yksi alue täytyy tuhota Covenantista, että evac-shippi pystyy tulemaan tänne näin. Ja sit se sanoi jotain, että niinku joku rock slide, sanoiko se niin, ja sitten joku cliffs, että niissä olisi vielä porukkaa. Niin käydään katsomassa, mennään tänne näin, ja kyllä se Cortana sit varmaan sanoo, että missä on. Okei. Pum, pum, pum. Missä mä pääsisin tonne, mennään sitä täältä kiertään. Täältä vähän, sulla on joku sniperi. Onks, mennään sieltä yli, joen yli, hieno jokivirtaus näkyy kyllä. Näkyy kyllä hienoa virtaus, bum bum bum. I need some humans. Täällä ei varmaan oo, kun ei Cortana tai mitään, ei sano mitään tai mitä. Ei käänny, onks tää niinku... Mennään tänne luolaan sitten. No niin, toivon mennä niinku oikeaan suuntaan, koska mä en ollenkaan tiedä, että oliks me missattu jotain niinku gruppeja. Että täytyyks me jossain vaiheessa niinku alkaa tyyli backtrackkeja tai jotain, että se olisi niinku tosi tyhmää. Tai ainakin olisi niinku, olisiko tää niinku joku rock slide just niinku. Tää on niinku just jotain tämmösiä. Niin. Sano se vaivasti, detected, se on hyvä merkki. Ja lähdetään sitten ammu sinä kaikki, niin minä lähden pois kyydistä, minä lähden näin ampumaan, piu. Lähdetään tänne. Ok.
Cameron, fire baby! Yes, you fire, I kill everyone. Okei, siellä on niitä survivoreita täällä. Moi! Nyeh! Nyeh! Noniin. Te ootte siinä. Sä oot vähän vihanen nyt niillä varmaan vai? Tuliko sä joku shippi johonkin? Kuuluu ääni ainakin. Siellä toi kovenantte, okei. Okei, hyvä tietää, nyt mennään tappamaan ne, että saadaan evac-shippi, ota sitä autoja ja mennään vähän lähemmäksi. Vähän lähemmäksi tappamaan niitä sitten, että toikin gunneri pystyy siellä tappamaan porukoita. Ja sitten sniperi. Sniper passengeri, siinä on teille hyvä paikka. Varoita, että toita sampuu meitä. Boondocks piilo. Way to go, yes. Minä tuon tänne. Bum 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 bum. Raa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 a
sulla on tämmönen pysty lisää, jes, jää, jes. Onks se, siellä se shippi vielä on? Olisiko täällä vielä jossain kovenantteja piilossa? Checkpoint done. Sitten lisää, okei. Okay. Toi on hyvässä paikassa toi, niin se voi ampua niitä sieltä. Voikohan noin Warthogit niinku tuhoutua, mä en ollenkaan sitä tiedä. Toivottavasti ei. Koska muuten meillä olisi mitään kulkuneuvoa. Eiku jos mä oikein muista, jos mä oon monin pelejä pelannut, niin kyllä ne pystyy tuhoutumaan, mutta tota... Mä en tiedä, kuin nopeasti ne tuhoutuu. Odotetaan, toi shippi lähtee, tota... Että... ettei se ammu meitä. Koska minä en halua, että se ampuu meitä. Taking heavy fire, yes, you are taking very heavy fire. And I am killing every covenant there is. Se shippi vielä siellä, se on hieno magneettinen, toi niinku U-magneetti, tai hevosen, minkä magneetti, vaan mikä onkaan. Sen avulla se lentää. Siellä on kuu, me olemme maapallolla, jee. Ja täällä on joku iso, tarkoitatko tuota shippiä vai? Jos tarkoitetaan shippiä, toi iso. Iso punainen. Se tulee tollanenkin vielä, tää on niinku ihan jäätävästi noita miehiä. Ne hoitaa, te hoidatte kyllä varmaan. Savuttaaks toi meidän Warthogi? Vai onks toi pyssy? No se on toi pyssy, joka savuttaa, okei. Okay. Hyvä. Hyvä. Te tapatte nyt kaikki minä. Akranati! Sinä lennät. Moi. Tonttu. Tonttu mies. Kaikki on kuolleita. Tuoksä ne vielä? Sieltä tulee vieläkin lisää. Sä oot vielä lähössä. Okei. Okay. Sä laskeudut sitten. Tämä on helppoa, kun noi hoitaa kaikki. Onks täällä Survivorit vielä elossa? Voisi olla ehkä. Hello, hello, are you here? Where are you, Survivors? I don't know. Are you dead? Joku ainakin puhuis jossain. No, kai ne täällä jossain on. Okei, mennään sitten näin hienosti heittää takana. Siellä on Survivorita jossain. Jano. Mennään flänkkäämään nyt nää Covenantit täällä näin. Hello, hello, die. I have a grenade for you. Piu. I see some enemies, there are enemies, there are... Hello, mä sneakkaan nyt sun luokse täällä ja sitten... Sulla on tollanen tyhmä plasmapistoli. Täällä takana on jotain. Siellä näkyy olevan vihollinen. Sitten enemmän mä taas tuun tänne näistä. Onks tää vielä jotain? Affirmative, Foehammer. We're ready for dust-off. Approach when ready. We're going to look for the last lifeboat, Echo 419. Good luck. Okei, okay. Hieno se. Saatiin ne pelastettua. Jee, se tulee hieno. Me ollaan mestareita, me ollaan sankareita. We are the heroes. Yes, sit jatketaan matkaa. Mistäs me tultiin? Varmaan tänne mennään. Me tultiin. Tultiinko me tuolta? Ei varmaan, kun tuli checkpointti. No katsotaan. Kyllä me sitten tiedetään, että nähdään, että jos tää on semmonen paikka, missä me tultiin. Ei varmaankaan, koska tuli checkpointti. Joo, emme kyllä täältä tultu. Sieltä tuo, se on Covenantien... Eiku hetkinen. Kun tuo on se meidän lifeboatti vai? Eiku, emme kyllä täältä tultu vai? Ei tuu tuon Covenantien toi.
I picked up reports that the Covenant has located and secured the Pillar of Autumn's crash site. The good news is the captain is still alive. The bad news is that the Covenant have captured the entire surviving command group. Okay. Tuon Covenantin shippi tossa ainakin. Joo, se on taas tommonen. You shoot, I stand. Se shoottaa kanssa. Entäks se pois? Sentää pois, hyvä. Tässä tuolla, se on taas joku tunne. Mä en usko, että siellä olisi ketään. Se sanoi se siinä vaiheessa, että se oli niinku rocks, jos toi on rockslide, niin sit yksi on niinku cliffeillä. Tää näyttäisi olla niinku, että tää voisi olla cliffit täällä. Käydään katsomassa. Niin shoot everyone, kill everyone, I'm dead soon. But I won't die because I am a master. I'm a mastermind of this plan. Käydäs kattoon se, mitä jäädä on täällä, voisi olla jotain. Halo? Okei. Okay. Maybe tää kuulostaa, että täällä olisi. Täällä on myöskin, onks tää merta tuolla? Hienoa. Okei. Okay. Te jättäis vaikka siihen, niin minä lähden tänne matkaamaan, tappamaan ihmisiä. Minä tapan kaikki ihmiset. Halo, nousee sinne, jes. Tää on myös merta. Ei olekaan. Vai on? Hienoa maisemat. Very nice, very nice, very nice. And you die. Pitäskö mun tulla tuota Warthogilla tänne? Varmaan pitäis. Tämä on Warthogin kyytiin ja lähdetään tappamaan kaikki. We must kill everyone. Everyone in our path. Path of survivors. Kunnerilla on vähän helttiä enää, mutta se ei mua haittaa, koska me saadaan ehkä uusia kunnereita josta. Älä tipu sinne! No. Okei, hienoa. Ei ainakaan menetty meidän Warthogiamme. Joka on hyvä. Hyvä uuteen. Mennään vaan katsomaan, mitä täällä päin on. Ei mennä vielä tonne sisäosioon. Katsotaan, mennä vähän täältä päin. Katsomatta, mitä täältä löytyy. Täällä onkin ihan jäätävästi porukkaa. Shoot! Kill! Shoot to kill! Kill to shoot! Ai! And I'm very dead soon. I'm very dead soon. I'm very dead soon. I must need some cover. You are running away. And you're dead. And I'm dead. Good. Very good. That is good. Onneksi saadaan ottaa tästä näin. Joo, mennäs vähän katsomaan mitä täältä. Mennään uudestaan tänne. Mennäs tästä vaikka näin tänne ihan täysällä tänne. Näin. And you shoot everybody. Gunnerilla on. Mä en tiedä miksi toi on keltaisella toi Gunneri helti. Nyt en tiedä mitä se tarkoittaa. Yes. Very nice shot. Katsotaas. Lähetäis tänne päin. Joku tuolla vihon. Mä nyt kävelen. Mä kävelen, koska minä haluan tappaa kaikki. Täällä on joku. Minä näen sen kartassa. Täällä on pakko olla joku. Halo. Halo. Sinä oot kuollut. Ai terve, herra yrkki. I'm very dead soon. Lostaa uusi plasma rifle. Minä haluan minun regeneroivat healthini täyteen. Hello. Kuka siellä huutaa minulle? Kuka huutaa? Minä haluan tappaa sen, kuka huutaa minulle. Minä en halua, että kukaan mulle huutaa. Minä olen tällainen mies. No niin, täällä näkyy taas vihollisia, siellä on tuonne tuollainen piki, spike juttu. Piu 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 piu. Täällä on paljon miehiä. Piu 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 piu. Ui, täällä on paljon miehiä! Granatti, toinen granatti, Joo, me katsomme interionit ja structurein. Interion. Ennen kuin me katoamme. Nyt mulla on vähän vähissä elämät. Heltti. Ja menen tänne vähän hinkkailemaan itselleni lisää helttiä. Mulla ei ole näistä granaattia.
Nyt ei sano mitä sä tässä sanoa, mutta se mä en väitä siitä, sä oot siellä ylhäällä vai? No niin, siellä sä yritit vähän tappaa mua vai, hä? Ja kun hei, toi tässä spike-aseessa, onks ne ohjautuvia? Koska siis ne kaartoi tolle jännästi. Ja ne oli samanverisiä kuin ne spike-aset. Varmaan vois olla ohjautuvia. Tää on vieläkin paljon porukkaa. Mutta missä ne ovat kaikki? Where is everyone? Where is everyone? Mennään tänne ylös, tää on jollakin porukkaa vähän aikaa sitten. En tiedä onko enää, mutta katsotaan. Katsotaan. Kuuluu ainakin ääntä. Siinä... BOOM! Jes, otas toi noin... Toi hienosti tosta noin. Reload. Voinko mä ottaa niinku ton sitten nään aselle? Voin, hyvä. Jes. Kuljetas vaan tätä plasma juttu. Täällä on niinku survivoreita vai? Tää myöskin näin vähän vihollisia vähän aikaa sitten kartassa. Vilkkuvan. Täällä oli jossain meidän puolueisia. Miten mä pääsen sisälle katsomaan, onko niitä siellä? Kun se sanoi, että we should check the interior. Minä pääsen sisälle. I want in. Minä tulen sisään. Saatit granaatteja ainakin. Mennään tästä alas. Hyvä. Ei tuu. Onks se space muuten 4 damage? Mä en ollenkaan tiedä. Se olisi ihan kiva tietää. Vaikka mä nostan tonne sisälle. Mä voisin ottaa mun Warthogin myöskin mukaan. Sä oot varmaan kuollut siellä. Missä on minun Warthogini? Minä jätin senkin tänne. Warthog. Where the fuck are you? Siellä sä oot, noni. Hienoo. Mennään katsomaan missä on survivoreita. Niin. Siellä on survivors. Hello! Okei. Ne? Onks Iväkki tulossa? Iväk. Where is our Iväk ship? Onks tää vielä komennantteja jossain? Älä nyt vaan tipu, vitsissä tipu! Pois säkkiä, ei sitten! Vitsin kevää, toivottavasti tossa oli checkpointti jossain vaiheessa. Hyvä, oli. Yes. Hyvä. Niin, mut nyt mä täytyy taas mennä mun Warthogin luokseen. Kato, onks täs wall damage? Ei oo. Ainakaan noin korkealta. Hyvä. Tuleeks ne Iväkkimiehet tai pian? Minä en tiedä. Minä olen hukassa. Minä olen susihukassa. Tuleeks ne Iväkki-tyypi nyt täältä jostain? Tai ne marinit. Sieltäkö? Ei, se oli vihollinen. Sieltä tuutte. Noniin. I come from Iraq. Noniin. Täällä on vielä kovenantti, siellä on vihollinen. Where are you? I saw an enemy. Siinä juoksit vai? Joku et, siinä te ootte ihmisiä. Täällä oli joku, tää oli punaista. Missä se on? Täällä on tää kellaris, missä ne oli piilossa, niin täällä on kovenantte, noniin. Reload. I will kill every one of you. Hiano. Okei. Onks tää sit vielä syvemmällä kovenantte? Let's see. Täällä on joku niinku ihan oikea niinku alhuekki täällä alla, en niinku tiennyt tätä. Okei, hyvä tietää nyt ainakin. Pohjat on rotko tässä tällaisessakin paikassa. Onna ohjautuvia nää piikit. Se on kiva. Ohjautuvia pyssyjä on aina kiva ampua, koska ei tarvii tähdätä. Te tulette tänne. Hienot marinit, okei, kiva, kiitos. Okei. Se oli viimeinen, hienoa. Tässä pääsee pinnalle Covenant. I found Captain Keys. He's being held on a Covenant cruiser, the Truth and Reconciliation, a ship I disabled before we abandoned the Autumn.
The Truth and Reconciliation touched down on a desert plateau roughly 300 kilometers upspin. Okei, hienoa. No, kapteeni täytyy vielä käydä pelastamassa, niin toi tuli nyt tonne, hienoa. Mennään seuraavalle checkpointille vielä, niin sitten olisi hyvä päivän saldo purkissa. Te varmaan päästä nyt sinne ihan omin neuvoinne sinne teidän evac shippiin. Minä tästä yritän ajaa pujotella tänne hienosti. Näin. Hienoa. Kuhan mun pitää mennä tonne? Okei. Okay. No, mennään tonne shippiin vielä sitten. Ei mennä sinne. Nyt mennään tänne äkkiä tänne shippiin, kun Covenant tulee. Ai. Ship, wait for me. I'm coming fast. Ai. Sieltä olette. Minäkin tulen. Minä haluan tulla mukaan. Minä tulen. Te jäät tänne, hienoa. X vielä panna. Ai, hieno. Covenant stationary guns near the next pass. I recommend using your sniper rifle to take out the gunners while I call for marine support. Get ready to move in to support us, Sergeant. The Master Chief is going to covertly take out as many of the Covenant as he can. Don't open fire until you hear the enemy return fire on us. That should let us keep the element of surprise. Okei, mutta ensi kerralla sitten lähdemme hienosti sniikkailemaan tällä hienolla sniperillämme. Ja onks me mitään muuta? Joo, meillä on konekiveri ja sniperi. Joo, mutta ensi kerralla lähdemme sitten sniperilla seikkailemaan ja tappamaan paljon kovenantteja. Mutta kiitos kuitenkin katselijoille. Tässä oli tämä osa halua ja ensi kerralla tosiaan mennään sitten pelastamaan vissiin kapteeminimme vai joo, Board to Covenant Battle Cruiser, jossa on vissiin se meidän kapteeni tai on siellä kyydissä. Mutta tulkaa mukaan ensi kerralla ja siihen asti se on moi moi!